Aivan mahtavaa tiistai-päivää kaikille täältä Trampoline Park Wildista ja tervetuloa jälleen uuden tutoriali tiistain pariin. Tänään meillä on vuorossa Flamingo. Flamingo eli Phoenicopterus roseus on lintu, mutta tänään me tullaan opettelemaan Flamingo-temppua. No niin, jengi, mun piti selittää. Otetaan uusi. Ei. Ja sieltä se tuli jälleen legendaarinen. Otetaan uudestaan klippi. Woo! Okei, okay, jes. Alkuun se selittely ei oikein onnistunut, mutta mä voisin vähän selittää, mikä se on. Eli pistetään tavallaan toinen jalka maahan ja kädet, ja siitä tehdään backi. Tää on vähän vaikea selittää, mutta lähdetään alueelle kattoo, miltä se näyttää. Yes. Ja nyt tehdessäni tutkimusta flamingoista rupesin miettimään, että mistä tämä nimi flamingo oikein tulee. Mulle aina tuli se ajatus, että kun toinen jalka on suorana taaksepäin, kädet koskettaa maahan, se olisi tämä flamingo. Mutta kyllä enemmän muistuttaa tämä flamingon niin kuin jalkakoukkuasento sitä, kun vedetään se jalka siitä suora-asennosta siihen koukkuun vähän niin kuin kerään, että päästään ponnistamaan siihen takaperin volttiin. Eli tämä oli aivan uutta tietoa myös minulle. Se on vaan kiinni siitä uskaltamisesta, että uskaltaa lähteä siihen backeriin vähän tuommoista erikoista asennosta, mutta tämä on ensimmäinen asia, mitä sun kannattaa tehdä. No ihan ekana mä vähän reenaan ja katon, että miten mennään siihen asentoon. Sitten kun mä tein itse voltista, niin voltista tulisin varmaan tohon asentoon. Sitten siinä on tärkeä se ponnistus, sitä vähän reenattais. Se kun on kunnossa, niin voidaan koittaa siitä asennosta päästä selälteen. Jos se tuntuu helpolle ja tuntuu, että haluaa lähteä koittamaan tätä flamingoa, niin pikkuhiljaa voi lähteä koittamaan tuolla vaikka olan yli yrittämään. Tai jos oikeesti uskaltaa, niin sitten pään yli tehdä. Semmosta olisi mun vinkit tähän näin. Se mitä sun pitää oikeastaan osata ennen tätä temppua on backeri. Eli backerista on tosi paljon apua. Ja tietysti jos osaat esimerkiksi codin, niin siitä varmasti auttaa, koska tuo on vähän erikoisempi tuo asento, mistä siihen lähdetään. Itsehän en codia kovin hyvin hallitse, mutta mä luotan enemmän mun jalkoihin kuin mun vatsaponnistukseen. Kiitos erittäin paljon tästä kommentista. Nimittäin nyt tullaan jokaiseen tutoriaalitiistaihin tämän jälkeen tekemään tämmönen screenshotattava kohta, jossa on ne pääjutut, mitkä sä voit lähteä sitten harjoittelemaan omalla kotitrampalla tai esimerkiksi täällä meillä Trampoline Parkissa. Joten tässä on oikeastaan ne tärkeimmät vinkit, mitä kannattaa lähteä ja missä järjestyksessä kannattaa lähteä treenaamaan, jos sulla on jo backeri valmiiksi hallussa. Ja koska tää flamingo on kuitenkin aika yksinkertainen näin opettaa, että siinä ei kauheasti semmoisia erikoisia magic kikka kakkosia oo meillä antaa, niin nyt lähdetään koittamaan erilaisia komboja siihen tai siitä. Mä en oo tehnyt koskaan flamingosta yhtään mitään, enkä flamingoon yhtään mitään, joten tästä tulee varmasti mielenkiintoista tai sitten tästä tulee jälleen jäätävä pettymys. Tällainen fiilis lukalla. Pystyykö toimittamaan jonkun? Ihan hyvä fiilis, lähdetään sendaan. Tai lähdetään tekemään itse asiassa. Yeah, now I rep the O, what you know about the west side? I just bought a whip, all in cash, live my best life. Bought a couple stocks, so I'm covered for the next five. I don't like the top, but I will if you test my patience. I'm patiently waiting, think you know me, but you've been mistaken. Alone in my crib, I like it vacant. Up in the morning, I'm eating the bacon. Don't like the cap and I don't like the faking. I need a bag and it's mine for the taking. Liquor and women, I'm never chasing. She don't know me, but she know that I'm famous. I got way too much.
much money coming out of woodwork. Remember back then, dog, I told them that it would work. They ain't take it serious, I showed them that I could first. Now I got a crib off the streams, so that's good. I got way too much money coming out of woodwork. Remember back then, dog, I told them that it would work. They ain't take it serious, I showed them that I could first. Now I got a crib off the streams, so that's good. Now I got racks, I got the bills, I need my mama up in the hills. All of these dudes, they ain't it feels. I don't need drink, I don't need pills, I just need money, that's what I'm saying. All of this talking, swear it's draining, all of this time. Pystyykö Flamingon tehdä tossa airtrackilla? En tiedä, käydään kokeilemaan. En tarvitse tietää yhtään, joka olisi tehnyt. Mä oikein tiedä, mitähän tästä tulee, mutta kokeilemallahan se selviää, joten en oikeesti nyt muuten tiedä. On oikeesti aika paha. Se on oikeesti aika paha. Mä pääsin tosta. Se on vaikee, mut se on aika kova. Eihän se hoittaa, jos ei se räntää. Niin. Jos kuuttaa vaan. Vähän meni yli. Mitä? Huhhuh, se on aika hurja. Mitä? Jos tiedätte jonkun, joka on tän tehnyt ennen, niin saa kertoa. On mitä? Nyt tulee ländi. Tilaa Trampoliparkin YouTube-kanava, jos tulee ländi. Jos ei, niin unsubscribe. Mä näen sen. Se on ländi. Se ei ollu! Juu, mutta kova kompo kuitenkin. Please, älkää unsubscribeatko. Ja se oli siinä, kyllä vaan! Come on! Tum, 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 tum. Miltä nyt tuntuu? Hyvältä tuntuu. Silloin kun mä lähdin kokeilemaan, tai itseasiassa mä en tiedä meneekö se video, mutta alkuhan mä ihan, että onks tää mahdollinen juttu, vähän testaakin, mutta näköjään meni. Nyt on hyvä fiilis. Tähän kun lopetetaan nyt tämän video. Alright, ja sellainen oli Flamingo. Nyt tekin tiedätte minkälaisia olla Flamingo. Joten koittakaa olla Flamingo ja tsemppiä kaikille. Onko Lukalla sanottavaa? Toivottavasti opin näistä vinkkeistä. Ensi tiistaina tulee taas uutta videoa. Eikö laita some pyörimään? Juuri! I go get it, I told him I do it, I swear that I'm running the most. I don't know what he been talking, I told him I'm here and I'm working so hard.